perässä. Ja tulee tosi hyvä. Tuo on ihan pikku. Se on pikkunen. No kato kuin pikkuna se on. Tää läski. Kato kuin pikkunen, mutta läski. Tää on ihan hyvä kone. Meillä on vähän eri paikka. Nyt sulla oli varmaan roskaa. Se ei ole. Ei sulla roskaa, mutta sulla oli roskaa. Vaan lähemmäksi, jos se tuli. Tätä mutsilu jo sormille, kun hän suuttuu. Tämä on iso kala. Tämä on kyllä läsi. Tässä vähän aikaa pyörii, että se läsi. Se tulee vähän häivi. Tätä kyllä on iso. Luikero niin kuin tämäkin. Yeah. Rupiaa sitten kenepa. Tulee siltikin veret pois. Tässä hakee kohta se kylmä laukku. Varo. Nyt varo.